oli kyllä erittäin tärkeää se, ettei lähtenyt niinku hampaita pesemään millään kraanavedellä ja niin päin pois. Et siinä pyrittiin ottamaan aina nuo hommat huomioon samalla kuin tässä sitten Raikkonen Hamilton -kamppailu vapaissa harjoituksissa käy kiimaana. Näin päin se ei saa mennä kisassa. Eikä tuu menee. Ei tule. Alonso Coulthard Webber.